Rakas Edwin, sinulla on lämmin sydän, sinulla on uhrautuva persoonallisuus, joka ruokkii rakkautta. Koska energiasi loppuu nopeasti, et ole kovin aggressiivinen. Mutta sinä pidät liian vapaudesta. Siksi voit joskus osoittaa kapinallisia asenteita. Koska nimesi alkukirjain on Merkuriuksen ja kaksosten vaikutuksen alaisena, kommunikaatio ja älykkyys ovat erottuvimpia piirteitäsi. Mielikuvituksesi on niin vahva, että joskus sekoitat todellisuuden unelmiin. Sinulla on houkutteleva persoonallisuus. Voit hypätä tilaisuuksiin ja tehdä virheitä hätäisen asentesi vuoksi. Sinun on oltava varovaisempi tämän suhteen. Talouden luominen voi olla vaikeaa. Olet onnekas ihminen. Koet yhdessä surua ja iloa, teillä saattaa olla henkisiä muutoksia. Olet kunnianhimoinen ja vastustat vaikeuksia. Näytät olevan introvertti ja välinpitämätön. Sinulla on herkkä, emotionaalinen ja hauras mieliala. Sinulla on supervoimat ja olet varovainen. Edwin nimi antaa sinulle erittäin utelias, levoton, etsivä luonne. Sinua kannustavat voimakkaat halut, joita et voi ymmärtää tai tyydyttää. Sinulla on ollut halu saada aikaan jotain erinomaista ja tehdä jotain erittäin arvokasta ihmiskunnan hyväksi, varsinkin elämäsi alkuvaiheessa. Tämä nimi antaa sinulle monipuolisen, älykkään, analyyttisen mielen, mutta valitettavasti et voi suunnata kiinnostustasi yritykseen pitkään. Koska sinulla ei ole kärsivällisyyttä ja käytännöllisyyttä systemaattiseen kovaan työhön ja yksityiskohtien huomioimiseen. Vihaat esteitä, viivästyksiä ja rajoituksia. Tämä nimi antaa sinulle kunnianhimoa, korkeat ihanteet ja paljon luovia kykyjä, mutta intensiivinen dynaaminen luonne kuluu liian usein tunteisiin ja tunnelmiin rakentavan toiminnan sijaan. Haluat olla oma pomosi, mutta sinun on vaikea vakauttaa elämääsi, asettua ja olla kerryttävä. Tunteesi heilahtelee optimismista pessimismiin. Voit olla hyvin kyyninen ja syövyttävä ja altistat ympärilläsi olevat malttipurkaukset ja itsesäälin tunnelmat. Erityisesti kotielämäsi kärsisi. Tämä nimi on antanut sinulle arvostusta hienostuneisuudesta ja paremmista asioista elämässä, kuten taiteesta, musiikista ja kirjallisuudesta. Osaat ilmaista tuntemattomille ihmisille erittäin ystävällistä, hillittyä persoonallisuutta, joka tekee aina erittäin suotuisan vaikutelman. Kokemuksesi on ollut, että kun menetät hallinnan hemmottelevista tavoista, kuten tupakoinnista, juomisesta tai tunnepurkauksista, on erittäin vaikea säilyttää hallintaa. Olet hillitty, itsevarma, varovainen, tasapainoinen. Harmoninen, rauhallinen, vakaa, puolueeton, vapaa, jakaja, antelias ja yhteistyökykyinen. Sinulle voimme sanoa, että jarrut ovat kiinteät. Haluat valmistaa henkiselle ja tunneminällesi sopivat ympäristöt. Joskus on merkkejä luottamuksen puutteesta, ujoudesta, mustasukkaisuudesta, itsekkyydestä, rappeutumisesta, varhaisesta arvostelukyvystä ja laiskuudesta. Sinulla on paljon uskoa ja korkeat tavoitteet. Sinulla on syvä henkimaailma. Olet tietoinen velvollisuudestasi. Olet lahjakas, uskollinen, intohimoinen ja parantaja. Etsit kauneutta, rakkautta ja rauhaa. Joskus saatat haluta rauhallisuutta, hiljaisuutta, tyyneyttä ja yksinäisyyttä. Meren rannalla ulkoilu rentouttaa henkisesti. Kadonneissa piirteissäsi saatat olla jatkuvassa etsinnässä, sinulla on epäilyksiä ja epävarmuutta, menetät itseluottamuksesi. Olet liian tunteellinen ja sinulla on unelmia, joita on vaikea toteuttaa. Sinulle on ominaista olla myötätuntoinen, auttavainen, ymmärtävä ja empaattinen. Hyvät seuraajat,
Kanavallamme analysoimme hahmoja vain etunimien mukaan. Määrittämällä sukupuolen ja kansallisuuden tiedot voit kirjoittaa meille nimet, jotka haluat meidän analysoivan. Jos haluat tietää muiden nimien ominaisuuksista, älä unohda tilata kanavaamme ja tykätä videoistamme. Kiitos, että kuuntelit meitä. Syvimmällä rakkaudellamme.